Joo, terve. Hyvää iltapäivää, sunnuntai. Iltapäivä on tullut kävelylenkille. Mitäs sen jälkeen, kun mä hankin sen auton, niin en ole hirveen montaa kertaa kyllä käynyt ulkoilemassa. Tosin se ei mun mielestä johdu autossa, vaan pikemminkin teistä ja opiskeluista kombinaatiossa sen kanssa, että säätila on usein ollut minua vastaan, joko on ollut liian kylmä tai sitten on tullut räntää tai lunta tai tullut kovasti. Okei, kaikki on tietysti tekosyitä. Mukavuuden halu on jyllännyt. Mutta pitää taas yrittää, varsinkin kun on tämmönen keväinen päivä. Mä epäilen, että täällä on piirun verran plussan puolella lämpötila. Ehkä. Täällä on aika tämmöstä sulavaa lunta näyttää olevan. Monet kevyen liikenteen väylät ovat olleet sulia, kun on tässä niin muutaman kilometrin kävellä. Siinä on, no, kuten on tälläkin kanavalla ennenkin todettu, niin Turun moottorit ja no, tuolta silloin tähän mä oon joskus kävellyt. Mitäs tässä lukee? Aola, only if drugged. Hei, joten huumeherhoja, en mä osaa englantia. Joo. Tuumit päällä. Ei vielä näy lehtiä puissa kuitenkaan. Tässä kuitenkin maaliskuu kääntyy vielä loppupuolelle. Viikon päästä on jo tuota... Oliko se huhtikuun ensimmäinen päivä on? Onko se tuota... Mitä tänään 24. Maaliskuussa on 31 päivää kaiketi. Se niinku viikon päästä maanantaina on huhtikuun eka. Silloin pitäisi olla jo lehdet puissa ja nurmikot vihertää ja sillä. Mitä onko tälle bussipysäkki? En olisi uskonut. Tosi taitaa olla vaikka palvelu. Palvelulinja J33 Munkkivuori. Mitäs taajaan se liikennöi? On oikein niinku 5 lähtöä päivässä. Arkisin. No on noita mummolinjoja. Mä en tiedä, onko ne ilmaisia vai pitääkö niistä maksaa sama bussilippu, mutta mä en kehtaa vaan käyttää niitä. Nyt tuntuu jotenkin, että ne ei ole tarkoitettu liikuntakykyisille joukkoliikenteen käyttäjille, vaan nimenomaan niille, joilla ei ole enää kiirettä elämässä minnekään. Ja jos minä niin kuin käyttäisin niitä, niin veisin paikan joltakin. Joo. Siellä on oikein kuu taivaalla. Joo. On kaunis päivä tosiaan. Kyllä. Tässä et kuinkaskaan, mulla on yli puolitoista kuukautta ollut se auto. Niin. Silloin kun mä sain ajokortin, niin mä jotenkin ajattelin, että pelottavinta
liikenteessä olisi joku niinku tyyli kahden auton väliin pysäköinti ja tämmöset hitaassa vaiheessa tapahtuvat jutut. Mä oon huomannut nyt käytännössä, että moottoritielle liittyminen ja kaistan vaihto muuhun kuin sellaiseen aikaan, kun ketään muuta ei ole liikenteessä, niin ne on pelottavia. Se pitäisi luottaa vähän niinku kansa-autoilijoihin ja pitäisi pitää vauhtia yllä. Ja. Helvetin pyöräilijä. Meni ihan pasmat sekaisin. Nyt mä taas pyydän kylän hullun. Niin, moottoritie. Vauhtia pitäisi pitää yllä ja katsoa vielä, tuleeko niinku takaa ketään kuollut kulmaa. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin pitäisi nähdä eteen, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten vaihtaa kaistaa. No helppo homma silloin, kun ei ole ketään muuta oikein liikenteessä. Niin eihän siellä silloin mitään muuta kuin vaihtaa. Mutta sitten jos on vähänkin silleen niinku tavallinen määrä porukkaa, niin sitten herkästi tulee ongelmia. Mutta mullakin on jo muutaman kerran saattanut käydä ehkä niin, että on ollut jonkinlainen törmäys lähellä. Mutta ei sitten ihan kuitenkaan. Mikä tietysti vain alleviivaa sitä, että pitäisi nyt tietää minne menee ja valita heti oikea kaista eikä alkaa vaihtelemaan. Enää pyrkii siihen, että ei tarvi vaihtaa. Niinhän meille tietysti opetettiinkin, mutta se, jos vieraalla teillä ajaa, niin ei sitä tiedä aina, että mikä olisi se paras vaihtoehto. Joo. Muuta pelottavaa liikenteessä ei ole jalankulkijat. Ei nekään ne ole tiukkoja paikkoja aiheuttanut, mutta mulla on aina välillä vähän niinku, kun ei voi oikein tietää, että miten niinku nekin käyttäytyy. Tän seurauksena mä oon itse alkanut käyttää suojateitä, että ne on vähän niinku kiinnittää huomiota omaan näkyvyyteen. Näkyvyyteen liikenteessä. Että ei lähetä ylittämään tietä ihan vain sillä perusteella, että itse nyt sattuu arvioimaan, että se on turvallista, mutta ei tiedä oikein, voiko ensinnäkään oman arviointikykyyn ihan 100% luottaa ja toisekseen, mitä se autoilija siellä, joka ehkä näkee tai ei näe, joka ehkä päättelee oikein aikein tai ei päättele. Niin mitä se oikein siellä sitten tuumaa. Luultavastihan ei tapahdu tai ei tule mitään ongelmaa, mutta niinku ihan suotta aiheuttaa sitten kuumotusta sille autoilijallekaan. Aika niinku turhan takia. Toisaalta sitten on tehnyt alkaa mieli luottaa siihen, että kun mä tosiaan menen siihen suojatielle, niin tosiaan, jos mä oon astumassa siihen, niin silloin autoilija saa tosissaan varoa sitä. Sitten katsoa, että heillä on silloin velvollisuus päästää minut yli. En mä tiedä, voiko siihenkään luottaa. Mä oon itse pyrkinyt kyllä. Aina niin kuin hiljentää suojateiden kohdalla, mutta se on vähän sit sekin kiusallista toisaalta. Sikäli, että jos takaa voi tulla autoilijoita, jotka ei ehkä huomaa sitä, että on hiljentämässä. Tai toisaalta ne tää raivarin siellä yks vaan himmailee. Eikä pidä kaasua pohjassa. Mikä sitten taas tietysti on eräänlaista epäsuoraa.
epäsuoraan tuota, mikä se tekninen termi nyt onkaan kuitenkin, että vaarantaa tietty turvallisuuden. No joo, enpä tiiä. Korvas tän tie. Tuossa alkaa lenkkikään taittua. Voiton puolella on taittunutkin jo kyllä. Kuten nähdään, niin on vähän keväistä. Puista ei vielä huomaa, mutta kiinnitin huomiota tuolla linnun lauluun. En tietenkään lauluäänestä hirveästi tunnista lintuja. Turvasin miettiä sitä luorua, että kuu kiurussa kesään. Puolikuuta peipposesta. Ja väittäisin, että pääskysestä ei päivääkään, mutta mä en ole ihan varma mikä lintu se oli, mutta en mä kyllä tiedä minkä siipiveikun näytelin, mistä siellä kuului. Mene ja tiedä. Ei kai siinä näihin keväisiin tunnelmiin täältä tähän. All right.